Ennen Birgittaa mä olin ihan sekaisin. Mä olin niin pihalla. Se on oikeasti paras ihminen, mitä mä tiedän. Kaikki hyvä, mikä mussa on, niin tulee oikeasti hänestä. Tiedätkö, kuinka vaikeaa on löytää sielun kumppani? Siis, että miksi mä heittäisin se kaiken pois? Viime aikoina mä oon huomannut, että mä alan olla aika taitava valehtelemaan itselleni. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä sä teet? No sä et voi aina saada kaikkea, mitä sä haluat. Että jos rakkaus on pyörre, pitääkö se otteessaan oikeasti loppuun asti vai voiko se reunalta vaan pudota pois?